Hirvee. Juomo testistä. Testissä täällä olisi nytten synnin Kopporn sota. Niin erikoinen, että sitä on vaikea kuvailla. Lukee siinä. No, kokeillaanpa. Kyllä sieltä Kopornin tuoksu tulee. No, kokeillaan maistuuko. Kyllä siinä toi kopparinkin maistuu, mutta ei se kyllä sovi yhtään tämmöiseen limonaatiin. On kyllä aika pahaa juotavaa. En kyllä suosittele tähän rahaa pistämään. Joo, ei. Ei tälle voi antaa kuin 0,5/5. Sen verran pahan makuista kyllä on. Kannattaa jättää kaupan hyllyyn. Noin. Oikein hyvää päivää vaan sinne kaikille. Se on morjes.